racing fans, start your engines. Rum, rum, baby! Trials. Niin, jos on yhtään seurannut konsolifinin touhuja, osaa varmaan arvata Trials HD, eli suomalaisten Trials HD, kuuluu meitsin suosikkeihin. Ei, miksipä ei kuuluisi. Aivan hyvä peli kyseessä. Joku voisi tosin ihmetellä, että miksi mä nyt tämmöisestä tyhmästä yksinkertaisesta mopo-pelistä jaksan jauhaa. Aivan, Trials on yksinkertainen peli, mutta yksinkertainen on kaunista. Lisäksi tekee ennen kaikkea ne tärkeät asiat oikein. Turha yrittää monimutkaista, jos ei niitä perusjuttujakaan osaa tehdä. Red Lynx onneksi osaa. Trialsin perusidea on siis kahdella motskarilla kautta crossilla erilaisia esteillä. Samalla pitäisi välttää virheitä ja pyrkii mahdollisimman hyvään aikaan. Siinä sivussa on tietenkin näitä niin sanottuja taitopelejä, mutta kaikkihan nyt tietää, ettei se pelkkä keulumistulosta ja haamuhyppy mäkihyppyissä mitään merkkaa. Katsotaan vaikka tätä siimin räpeilystäkin. No joo. Mun mielestä Trials HDn kauneus piilee siis nimenomaan näissä pienissä, mutta tärkeissä jutuissa, jotka on tehty oikein. Esimerkiksi latausta-auto on olemattomat ytimekkään alkulatauksen jälkeen. Jos käymään edellisen checkpointin tai radan alkuun pääsee naps vai nappiin painamaan. Toisena pitää tietenkin hehkuttaa ohjaustuntumaa. Alun pyörähti on vähän kämäisiä, mutta kun saa parhaan crossin avattua, niin johon alkaa esteen kaatua ja tatsi löytyy. Varsinkin nämä alkuperäiset radat on suunniteltu vielä niin hyvin, että harvemmin noissa voi muuta kuin omaa kömpelöitä syyttää virheistään. Se ekassa lisällä se tilanne on ehkä aivan näin hyvä, mutta ehkä... No joo, ei sitten. Kolmantena kohtana otettakoon esille tää tulostaulujen erinomainen toteutus. Ruudun yläalaissa vilisivät koko ajan kaverillisten friendien tulokset. Tää totta kai antaa hyvää kannustusta ja korostaa sitä kuuluisaa, no jospa minä nyt vielä kerran yrittäisin parantaa, no olen huono ihminen aspektia. Tietenkin tässä tilanteessa täytyy olettaa, että kaverillistalla on kavereita, tai että niistä riittää haastetta. No joo. Mutta tää edellä mainitut ominaisuudet ja muut piirteet tekee Trialsista ainakin mun mielestä kaunin peli. Tarjoaa haastetta vähän jokaisen. Aluksi pitää taistella, että pääsee yleensäkään kaikki radat läpi. Sitten niitä ruvetaan pikkuhiljaa takoon ilman virheitä läpi. Kuinka kaikki tää sovittu virheettä, pitää alkaa hioa aikoja, miksei vaikka noita taitopelejäkin voi sinne sivuissa kokeilla. Ratojen osalta pakettiin kuuluu niin näitä teknisempiä settejä, kuin sitten vähän vauhdikkaampia ratojen kasuaalimpan kaahauksia. Niin, onhan tässä pelissä vielä tuo rata-editorikin, jolla saa melkoisia väkeryksiä aikaiseksi, jos vaan jaksaa tehdä. Harmi, että ratoja voi jakaa vain kaverillisten tyyppien kanssa. Itse en ole osittain just tämän takia editorin pahemmin koskenut, saatiin muiden ratojen tsekkailu. Mutta ilman sitäkin pelin parissa on tullut vietettyä liiankin kanssa aikaa. Monesti kun lyön boksin päälle, eikä oikein osaa päättää mitä sillä ne lopputuloksi teki, sitä vai ottaa sen trialsin sieltä valikosta ja pistää käyntiin. Ja vetää vaikka jotain extremea tai ihan nollataus. No joo, jotta nyt ihan everiksi hehkutukseksi menit, niin pitää kai niitä kehitellä heikkojakin puoliakin. Tähän olisi kieltämättä sopinut ehkä hieman Flatoutin hengissä semmonen partimonin peli, jossa vedetään vaikka taitopelejä vuoron perään. Niin ja joo, et joku on tosiaan ehkä joskus sanonut, että tää maksaisi liikaa.